hyvää iltaa urheilusta. Jääkiekon SM-liigakierroksella JYP haki voittoa maalinteko-ongelmista kärsivästä KalPasta. HPK lähti katkaisemaan 4. ottelun tappioputkeaan sekavassa tilanteessa. Erimielisyydet joukkueen sisällä johtivat siihen, että päävalmentaja Kai Rautio oli sivussa illan kotiottelussa Ilvestä vastaan. HPK:n vaihtoaitiossa valmennusvastuuta tänään kantoi apuvalmentaja Pasi Arvonen ja päävalmentaja Kai Rautio sai seurata joukkueensa otteita muualta käsin. Raution ja ennen ottelua kapteenin tehtävistä luopuneen Ville Viitaluoman erimielisyydet kärjistyivät lopulta tilanteeseen, jossa Rautio joutui sivuun ja Viitaluomasta tuli joukkueen yhteisellä päätöksellä uudestaan joukkueen kapteeni. Ristiriidoista sisuuntunut HPK aloittaa pirteästi ja rakentaa ensimmäisen erän parhaat maalipaikat. Ilves maalivahti Ville Kolppanen esittää kuitenkin hienoja torjuntoja ja avauserä on maaliton. Toisessa erässä molemmat joukkueet onnistuvat kerran. HPK:n Greg Shiran tasoittaa ylivoimalla tilanteeksi 1-1 5 minuuttia ennen toisen erän loppua. Ottelu ratkeaa 3. erässä, jossa Ilves onnistuu peräti 4 kertaa. Tässä Mikael Keränen viimeistelee illan toisen osumansa ja Ilves voittaa HPK:n lopulta 5-1. Tappio aina harmittaa, että siinä oli kyllä paljon hyvääkin, mutta aika ohuella langalla mennään, niin tänään vähän loppu uskon. Mutta eiköhän me saada tässä nyt parsittua joukkue kasaan ja mennään eteenpäin. Jyväskylässä JYP sai vieraakseen KalPan. Ottelun puolessa välissä JYP pelaa ylivoimaa. Maalivahti Tuomas Tarkki purkaa kiekon ja sen nappaa Max Vään, joka löytää laidalta Erik Perrinin. Tämä syöttää vielä Ossi Louhivaaralle, joka ohjaa kiekon KalPan maaliin. Tämä osuma riittää kotivoittoon, peli päättyy 1-0 ja pisteet jäävät JYPille. KalPa on nyt tehnyt viimeisessä 3 ottelussaan vain 1 maalin. Tässä kierroksen tulokset. Liiga 2 Ilves kavensi eroa kärkijoukkue Pelikanssiin. JYP nousi voittonsa myötä 5. Saipa koki kauden ensimmäisen kotitappionsa, kun taas Tappara nappasi ensimmäisen vierasvoittonsa tänä syksynä. Korisliigassa Tampereen Pyrintö murskasi kotonaan Joensuun Katajan. Pyrintö löysi hurmoksen heti avausneljänneksellä, jonka jälkeen ero Katajaan oli jo 21 pistettä. Tämän jälkeen ottelu hieman tasoittui, mutta katajaluotsi Jukka Toijala ei löytänyt lääkkeitä kurssin kääntämiseksi. Pyrinnön pisterohmu on Anterolehto 26 pisteellään. Pyrintö voitti lopulta 95-74 ja jatkaa sarjassa puhtaalla pelillä. Liigan ennakkosuosikki Kataja on sen sijaan vielä ilman voittoa. Me on nyt 3 vieraspeliä pelattu tässä viikon sisään ja esitykset on mennyt alas kuin lehmän häntä, eli ei ole kuin yksi suunta, että parantaa kotiavaukseen maanantaina. Tämä ei voi mennä enää huonompaan suuntaan ja totta kai tässä on ryhtiliikkeen paikka kaikilla, että odotan mielenkiinnolla, miten joukkue reagoi tähän esitykseen. Purjehduksen olympiamitalisti ja maailmanmestari Mikaela Wolf tähtää Rion olympiakisoihin uudessa luokassa. Wolf vaihtaa 470 luokkaan, koska hänen kanssaan FX-luokassa purjehtinut Silja Lehtinen vahvisti lopettavansa uransa. 470 vene on Wolfille tuttu 2000-luvulta, jolloin hän purjehti luokassa 5 vuotta. Rion olympiaprojektiin Wolf lähtee Julia Toroin kanssa. Wolf ja Toroi ehtivät treenata yhdessä muutamaan otteeseen jo viime syksynä. Meni siis treenit tosi hyvin ja sitten nyt on kiva tai tosi helpottavaa, että se tehtiin silloin, koska kun tämä mun ja Siljan suunnitelma muuttui, niin sit pystyy hyvällä mielellä tavallaan todetaan, että nyt on hyvä projekti, tosi uskottava ja hyvä projekti, mihin seuraavaksi hyppää. Et ei ole semmoisia, että vaikka menisin täysin jonkun uuden henkilön kanssa. Huomenna Yle televisioi miesten korisliigan ottelun Honka-Vilpas. Lähetys alkaa TV2 kello 16. Mukavaa syysviikonloppua ja näkemiin. I got a gun. He got a gun. He got a gun. Everybody got guns. Put a bullet in his head. No! No, Mr. Cobb! Go, go, go! Boardwalk Empire, kakkosen sunnuntai-illassa 9. Show must go on.